Hyvät ystävät, torstai terveiset eduskuntatalolta. Hivenen aikaisemmin tänään tulin tässä, kun alkaa lakivaliokunta. Olen siinä varajäsenenä, mutta hyvinkin tärkeitä lakeja on tällä hetkellä käsittelyssä, eli puhutaan rajalaista ja myös valiokunnassa käsitellään huumeiden käyttöhuoneita, jota minä en ole kannattamassa johtuen siitä, että huumeet eivät ole laillisia tässä maassa ja toinen asia, että ne käyttöhuoneet vetävät myös puoleensa huumeiden myyjiä. Eli en halua antaa kenellekään sellaista vinkkiä, että olisimme hyväksymässä huumeiden käyttöä, mutta asia on vielä pitkässä käsittelyssä ja kyllä kerron ja tuon oman mielipiteeni myös vahvasti esille tänään ja ihan kohta. Rajalaki on vielä vahvasti myös käsittelyssä tänä päivänä ja todellakin kun rupeaa lumet sulamaan tässä, niin siellä on paljon ihmisiä, tuhansia, ehkä kymmeniä tuhansia tuolla lähietäisyyksillä niin, että meidän pitää saada rajallakin sellainen muutos, että tänne ei voi vaan kävellä ja sanoa, että asylum, turvapaikka, silloin alkaa se prosessi ja tarkoittaa, että se kestää vuosia, eli meidän pitää pystyä silloin, kun käytetään tämmöistä välineellistettyä maahan tuloa, eli työnnetään ihmisiä alueelle, puhutaan myös hybridisodankäynnistä, niin meidän pitää myös lainsäädännöllisesti pystyä estämään ihmisten tuleminen tänne. Ja se kiusanteko, mitä Venäjä nyt haluaa meille tuottaa ja saada ristiriitoja tässä maassa aikaiseksi. Muuten ne ristiriita-asiat, niin ne ovat alkaneet jo kaikkia sotia ennen, eli saatetaan maahan sekasortoa. Nyt sitä sekasortoa aiheutetaan tähän maahan ammattiyhdistysliikkeen toimesta. Eli lakot, ne on heidän keino hoitaa asioita. Jos on huono hallitus, en kerta kaikkiaan voi hyväksyä poliittisia lakkoja. Meillä on demokraattisesti valittu eduskunta ja siinä kaksi suurinta puoluetta on rakentaneet hallituksen ja hallitusohjelman, niin meillä pitäisi olla joku sitten heidän mielestään ulkoparlamentaarinen joukko, eli ammattiyhdistysliikkeet, lähinnä SAK, JHL ja onhan tietysti sillä muitakin, en rupia niitä nyt luettelemaan, niin että heillä pitäisi olla veto-oikeus, että mepä emme hyväksy näitä ja sitten me lyödään maan kilpailukyky kiinni, seis, eli me yksi meidän kaikista tärkein asioista on se, että meillä maalla on kilpailukykyä ja vienti ulkomaille tuottaa sitä rahaa tänne, sitä rahaa, millä myös maksetaan julkisen puolen palvelut ja palkat. Eli minusta on törkeää toimintaa tällä hetkellä, että ammattiyhdistysliike laittaa maata kontalleen, tietäen kuitenkin, että me emme niistä asioista nyt enää peräänny, kun heillä ei ollut halua käydä oikeita keskusteluja. Meitä ei voi kiristää. Kiristäminen sinänsä on ihan rikos. Ja no, rikosilmoitusta ei varmaan vielä ole tehty, mutta niin kerta kaikkiaan meillä on ulkoinen vihollinen tuolla suunnassa 15.00 ja se voi tänä päivänä sanoa suomeksi, se on Venäjä. Ja sitten meillä on sisäinen vihollinen, joka haluaa saattaa tämän maan sekasortoon ja saattaa tänne mahdollisimman paljon ristiriitoja maan sisällä. Näin se maan tuhoaminen alkaa. No joo, kaksi asiaa. Eli rajalaki ja työrauhalaki pitäisi saada mahdollisimman nopeasti mielellään ennen vappua kasaan, että saadaan tämä asia laittomaksi ja rikolliseksi toiminnaksi. Ja hyvä. Otetaan vielä pari semmoista kansainvälistä asiaa, Global Forumia. Tuossa jotenkin ajattelin, että saisin lyhyemmän tästä videosta, koska ihmiset eivät jaksa tänä päivänä katsoa kuin muutaman sekunnin videoita, mutta Ukrainan tilanne, se on todella paha. Se on paha, koska niin näyttää, että siellä USA-suunnalla sitä ei tule enää sitä tukea ja avustusta sillä tavalla niin kuin aikaisemmin. Siellä on presidentinvaalit ja halutaan korostaa myös, että heilläkin on rajaongelmia Meksikon rajan suhteen ja siellä on ihmisillä
ihmisillä hätää ja palvelut on heikot, että miksi syydetään Ukrainaista rahaa, mutta meille se on tärkeä. Eli siellä käydään kyllä tällä hetkellä Ukrainassa sotaa maailman demokratian, Euroopan, Suomen ja myös meidän kaikkien suomalaisten, Suomessa asuvien ihmisten puolesta. Eli kaikki mahdollinen tuki, mitä ikinä sinne pystytään maailmasta ja Suomesta erottaa, niin pitää saada tukemaan Ukrainan taistelua. Slava Ukraini! Toinen iso asia on tuo Israel-tilanne tällä hetkellä, Gazan tilanne. Siellä terroristijärjestö Hamas, joka johtaa Palestiinaa, muuten kaikki uutiset tulee myös sen Hamasin kautta, että niin kannattaisi myös kaikkien, jotka haluavat olla perillä aiheesta, niin ottaa huomioon, että terroristit elävät aika vahvassa valheessa. Siellä ei tule faktatietoa, vaan ne tulevat sieltä todellakin terroristijärjestön kautta. Ja oikeastaan terroristien kanssa on hirveän vaikea neuvotella, koska heillä on kaikki mahdolliset keinot käytössä. Eli se on harmillista, sellaista rauhaa, rakkautta ja sopimista me tarvitaan, mutta tämä Hamas-järjestö on heittänyt rakettia ihan viikoittain Israeliin, tappaen siviili-ihmisiä siellä. Ja heidän tärkein tehtävä on poistaa Israel maailman kartalta, tuhota Israel. Ja jos he ovat näin ilmoittaneet, ja kun ovat ilmoittaneet, niin heidän kanssa on erittäin vaikea neuvotella. Valitettavasti. Terroristien kanssa ei yleisellekään periaatteella neuvotella, vaan heidät tuhotaan. Tämä on se kaava. Mutta kiitos ja anteeksi, meni aika pitkäksi tämä video nyt tässä, mutta niin toivottavasti jaksoitte katsoa ihan perille asti. Mutta erinomaista viikonloppua teille ja nyt on aivan valtavan hyvät ulkoiluilmat siellä pohjoisessa Oulun suunnalla, niin pystyy vielä hiihtämään ja nauttimaan luonnosta ja minä olen ihan varma ja vakuuttunut, että aurinko paistaa. Aurinko paistaa myös ensi viikonloppuna seuraavaan kertaan ja torstai terveiset täältä eduskunnasta ja älkää unohtako, opposition kyselytunti on ja huomatkaa, se on opposition kyselytunti ja opposition tärkeä tehtävä on kaataa hallitus, joten siellä ei hirveän paljon hallitusta kehuta, mutta he ovat myös parraamassa meitä, että kyllä heitä kuunnellaan, mutta ne samat levyt on tässä pyörineen jo kohta vuoden ajan, mutta heitä kuunnellaan ihan huolella ja ei, älkää peljätkö. Asiat ovat hallussa ja hyvin. Kiitoksia.